꽃보다는 뛰어난 락거리 담임 실한 락거리 어람부란 거리 온옷 꽃도에는 비어 미두기사 기도 세일래 락거리다 보니 람부란이 어락거스 꽃도에는 비어 미두기사 요원의 나속가이다 Täällä Tampereella myös. Love me, you, oh love me. Kiss me, you love, oh Tommy, Tommy. I love me, I love, oh Tommy. Sydämestä tonnetta on ahkara. Ja mä tiedän, piha on jotain hienosti. Toiset typerokset roskaan heittää tupakoimaan, se hävek. Ketä heittää roskinut, vuokrat nousee, yhtiö vastikkeen ne kaikki. Toisaalta semmoisia, mikä tekee turhaa poraa yhtä soittoa, neljä korvia välttämättä. Täälläkin on vältää paikkoja. Aurinko on luoma tekee kaikki sitä, että on yhtiössä rauhallinen. Taivaanisällä on ihmisen miehen ja naisen aviopariksi. On sitä mieltä, miehen naisen ja miehen aina kuuluu yhteen lapset heille. Toiseksi. Ei kukaan voi vihkiä tänä päivänä. Taivaanisä ei hyväksy, että hänen pyhyyttään rikotaan. Hän pysäytti raketin.